Tervehdys taas kaikille. Tänään mä selitän syvällistä ja merkittävää analyysiä mun vanhoista vauhtimursovideoista. Ja me käydään kanssa katsomassa, mitä vauhtimursulle nykyään kuuluu. Mutta onks sille edes mahdollista tehdä videota selittämättä jostain aivan turhasta, ainakin minuutin sillä videolla? Niinku tälläkään ei oo mitään tarkoitusta, tää ei oo hauskaa, tää ei oo viihdyttävää, ja silti sä kuuntelet mua koko ajan. Mä suosittelen töiden hakemista. Vauhtimursu oli aikamoinen käännekohta mun kanavan historiassa. Mä tein vauhtimursuvideot yläasteella mun kaverin Artun kanssa, ja ne oli ekoja videoita mun kanavalla, jotka oikeesti sai paljon näyttökertoja ja joilla oli positiivista palautetta. Koska esimerkiksi Pikkujonnet ja Jumin katolle sai ihan järkyttävän kasan dislikejä ja valitusta siitä, miten Pikkujusu ei auttanut niitä Jonneja sieltä katolta alas, mutta mä olin vitun burgeri. Mutta me ei tehdä mitään syvällistä analyysiä näistä mun vanhoista vauhtimursuvideoista, koska jos ne teitä suuresti kiinnostaa, niin ne on reupattuna mun kanavalla. Oikeesti nää on niinkun harvoja videoita, joista mä olin silleen oikeesti ylpeä, kun mä julkaisin ne, ja jotka sai niinkun paljon näyttökertoja. Koska yleensä se on ihan random ripulivideot, jotka saa paljon näyttökertoja. Siinä ei oo niinkun mitään korrelaatiota sen kanssa, miten hyvä se video mun mielestä on. Niinkun miksi vitussa Pinkkupinsku-videolla on melkein 1 000 000 näyttökertaa, ja se niinkun vieläkin kerää aktiivisesti näyttökertoja. Siis miettikää, että tää hyvin todennäköisesti tulee olemaan mun kanavan ensimmäinen video, joka saa 1 000 000 näyttökertaa. Ja siihen on käytetty ehkä niinkun 2 tuntia työtä, kun mä kirjoitin sen skriptin, ja sit mä menin derpillä mun faijan takapialle kuvaamaan. Koska tää on niin OG-video, että mulla oli derpi vielä. Mutta sitten asiaan. Kuka on Vauhtimursu? Vauhtimursu on tällainen naishenkilö, joka tuli alun perin kuuluisaksi pirtelyvideoilla. Näillä videoilla Vauhtimursu teki hyvin mielenkiintoisia makukomboja pistämällä pirtelöön mitä mielenkiintoisempia ainesosia. Salaatti kastiketta! Sitten minä olen ajatellut laittaa yhden perinteisen vaniljajugurtin mätkäistä ensi vaan suoraan pirtelöön. Ja minä ajattelin yhden joulutortun laittaa tonne, niin saadaan hieman jouluista makua. Saat nähdä, ovatko humeissa, minä en tiedä. Tärkeimmät ainesosat melkein puuttuvat. Minä laitan vielä hieman kaakaojauhetta. Laitetaan vähän sunnuntai juokseva rypsiöljyvalmiste. Valitettavasti historian kirjat ei kerro, juoko Vauhtimursu tällaisia pirtelöitä oikeasti, vai oliko tää vaan meemi. Itse asiassa ei ollenkaan hassumpaa. Nää oli oikeesti niitä vanhoja hyviä aikoja YouTubessa, kun sä pystyt vaan pistämään vitun oksettavaa paskaa pirtelöön, ja sä sait 200 000 näyttökertaa, kun sä joit sen. Niinku kattokaa tätä. Jos pirtelön aineksina on oksettava määrä sokeria, voileipä ja majoneesia sekä kokista, niin voiko se olla hyvää? Siis joku lahjoittaa mulle tehosekottimen, niin mä pistän testiin. Arvosanaksi antaisin 4/5. Tämä on oikein maistuvaa. Nimittäin maistuu korvapuustille. Jostain syystä hieman jouluiselle. Meidän pitäis pistää meidän parhaat tiedemiehet asialle ja selvittää, miltä joulu maistuu. Onko se vaan järkyttävä määrä rasvaa ja sokeria? Miettikää, millaista massia te voisitte tehdä, jos te eristätte tästä pirtelöstä joulun maun ja myytte sitä vaikka karkkina. Sitten Vauhtimursulla oli se yksi video, missä se kävi kusella ja paskalla jossain nurkan takana ulkona, mutta tää video on niin oksettava, että yksikään nettisivu, mistä voi ladata YouTube-videoita, ei suostu lataamaan tätä. Että jos te uskallatte, niin joudutte itse käymään etsimässä sen. Vauhtimursun videoiden lataustahti on nykyään aika hidasta, mutta kontentti on pysynyt pääasiassa saman. Paitsi ekstra diabetespirtelöitä ei enää valmistella, ja nykyään Vauhtimursu hengailee kalojen kanssa. Tää tuli mun vessanpöntöstä oikeesti, ja sit mä vähän säikähdin. Kala pääsee kohta kylpyyn. En oo vähän limainen, mutta ensin täytyy käydä kakalla. Mitä sinulle tapahtuu? Nyt lapset, tämä on asia, mitä henkisesti tasapainoiset aikuiset ihmiset harrastaa. Mulle selkesi, että hänen nimensä on Sulevi. Ja Sulevi on entinen naisten mies. Ja sen takia se tuli vessanpönttöstä. Hän halusi mennä vessanpönttöön ja hän voi etsiä lisää kaloja, koska hän on entinen naisten mies. Ja nyt hän tuli minun luo sitten, niin... Mieti, että toikin kalan ussiin, mutta sä et. Mutta mun loppuanalyysi on tämä. Vauhtimursu oli aikanaan yksi Suomituben legendoista, joka joi pirtelyä, jota kukaan muu ei halunnut juoda, ja sanoi asiat, mitä kukaan muu ei uskaltanut sanoa. Noni, nyt on kaunis. Vauhtimursulla oli myös sarja, jossa hän etsi vaimonsa pettäjiä ja trollasi heitä. Ei se tiedä niistä mitään, mutta mitä jos se saisi tietää? Ei se saa. Mitä jos mä kerron sille? Mutta siinä se oikeastaan kyllä onkin.
Vauhtimursun kaikki videot meinaan koostuu syömisestä, miehen trollaamisesta ja tarinoista. Et oikeesti mä kovasti yritin etsiä vielä jotain sanottavaa, mutta mä en vaan keksi mitään, niin tää on varmaan tässä. Me saatiin kanssa vähän aikaa sitten 94K täyteen, niin nyt kannattaa tilata se vitun kanava, että 100K tulisi joskus ehkä täyteen. Uutta videota tulee joskus, tilatkaa jos tilaututtaa ja tykätkää jos tykätityä te tittyttää.